Tylsää! Mitä muualta tulee? Pinkamiina Diane Pai oli ensimmäinen ponimaailman superjulkis. Hän koki elämänsä aikana asioita, joita tiedustusvälineet herkeämättä iskivät kaiken kansan nähtäville. Olivat ne kuinka intiimejä tahansa. Koko maailma sai katsella, kuinka hän muuttui miljoonien rakastamasta viattomasta pop-ikonista varoittavaksi esimerkiksi siitä, millaisen tuloksen jatkuva päämäärätön juominen voi tuottaa. Pinkie Pien nopea alamäki alkoi armovuonna 2009 hänen 21. syntymäpäivänään. Hän löysi kaipaamansa vapauden, unohtaen samalla oman häveliäisyytensä, ja alkoi viettää raivokasta hyökerhoelämää ilman minkäänlaista taatikkuutta. Ei, älkää kaikki näkee mun riemurattiaan! Minne ikinä hän juhlimisat päätyikään. Paparazzi odottivat hänet kuin paskakirjat, dokumentoiden hänen traagista alennustumaansa. Nyt multa taitaa tulla menkat! Oltuaan yhdessä Alice in Chainsin kitaristin Jerry Cantrellin kanssa vuonna 2010, Pinkin juhlinta kehittyi juopottelusta kovaan huumeiden käyttöön. Se alkoi jahdata lohikäärmeitä. No ei mua, vaikka mä oonkin sellainen, mut siis... Hepoa. Hei, se on sanonta! KVG! Kaikki löytyy sieltä! Mut siis, kaikki nyt tietää, että huumeet on pahasta. Tää ei oo huumetta. Pinkin kokainikokeilut alkoivat jättää hänen jälkensä. Tiedättekö mitä minulla on eilen? Nettipirattaja, millä tuntisit muusikot varoittaisivat teiltä? Minä jos Cannibal Corpse pöydäli sun rillit! Ja sä? Mitä sanoisit jos Ringo Starr tulisi sun talo ja varastaisi sulta sun... Lempihäveen! Olisin varmaan aika ihmeissäni! Vuonna 2011 skandaalin mittasuhteet täyttyivät, kun internettiin vuoti rajua videokuvaa hänestä harrastamassa oraliseksiä, tällä hetkellä tuntemattoman henkilön kanssa. Eiks tehnykin Anna, honey? Jep. Tabloidit eivät säälineet. Joo, hän näi vähän kaikki. Muiji, jätki, kaikki kävi. Läskei, ruikkui. Kaikenlaisia sekakäyttäjiä, koirii, kissoi, oravii, ötököit, etanoit. Se nai etanaa. Mä näin, kun se kerran nai etanaa. Kuulostaa varmaan melkoiselta emävallelta, mutta miettikää millaista oli kattoo sitä. Se nai etanaa! Pinkin juhlinnan käydessä yhä äärimmäisemmäksi. Hän muuttui entistä sietämättömämmäksi. Ja hänen ystävyyssuhteensa katkesivat. Hänen alkaessa soittaa heille yön nukkutunneilla. Spike! Tää! Kuka siellä? Täällä on Pinki! Mitä sä haluut? Mun mielestä sä oot niin söpö. Tuus tänne niin naidaan. Mieluummin dippaan mulkkuni muurhaiskeko. Mä haluun, että sä haet mulle kaljaa, sit oksikoni ja tuut mun käyttöön. Anna nyt olla. Mä en aio tehdä mitään noista. Kello on 3 aamulla. Älä nyt Spike, mä luulin, että me oltiin kamuja. No ei mitään henkkohtaista kamu, mut toivon, että sut haudattais elävää. Ei oota! Joku tyhmä horo tuijottaa mua! Ei kun se onkin mä katoin itteen peilistä! Hei, mun pitää mennä puhua tolle peilille. Mä soitan sulle myöhemmin, Spike! Onks mä ainoa selväjärkkinen tässä dillekonien maassa?! Ajattelin, että saisin motivoitua Pinkin takaisin oikealle tielle ystäväni järjestämän tapaamisen avustuksella. Ei siksi, että välittäisi hänestä, vaan siksi, koska... No joo, harmoinen elementit. Ja niin, Twilight toteutti aikensa. Älä koske, vitun paska! Mä tekstaan just mun koiralle. Mikä ihme joukko tää on? Spike, tämä pitää olla väliin tulo. Missä on joka poni? Applejack on koomassa, meksikolaiset kappasivat Raditin Faltersajon Hourlassa ja Rainbow Dash Telas. Oliko muuta neropatti? Olis vaan pitänyt jäädä aamulla sänkyyn. Pinkie Pie, tarvitset apua! Oot koukussa juhlintaan!
pää kiinni! Sä oot vaan kade, kun pojat tykkää musta ja sulla on vaan iso hevon pää! Eikä ole! Te ette oo mun ystäviä! Mun ainoa ystävä on tää pullollinen 95% väkiviinaa! Toi ei oo totta. Vittu! Pinki, sä oot kunkku! Multa taitaa tulla menkaat! Voi luoja, se meni mun suuhun! Vieläkö meinat heittää jotain nesteitä mun päälle senkin, huora? Joo, olis tän pitänyt toimia. Nää on sit kaksoset, jos ajatte kysyä. Anna niille nimeksi Ressu ja Kaustinen. PR-tilaisuudessa, jossa hän selitti olemassa lapsuuden kokemustensa uhri, Pinki esitteli oma elämäkertansa. Isä pakotti laittamaan lasia vaginaani, kuvaten yksityiskohtaisesti suhteensa isänsä pastori Daniel Paihin. Älkää usko sanakaan tästä kirjasta. En koskaan laittanut lasia tyttärin genitaaleihin. Okei, en käskenyt häntä syömään hiuksiaan. En lyönyt häntä takaraivoon Sega Dreamcastilla juopoulutuskohtauksen alaisena. Enkä todellakaan lukinut häntä kellariin ja kuuluttanut Blood of the Dance Floor 17 tuntia putkeen, kun hän kieltäytyi lausumasta isämeitä. Onko se bändi? En ole kuullut. Niin, valehtelin omasta isästäni, mutta minulla oli hyvä syy. En saanut keneltäkään huomiota. Pinkie Pien tarina on traaginen muistutus siitä, miten maine, raha ja aikuistuminen voivat turmella kenet tahansa. Jos joku niinkin puhtoinen ja pörröinen poni kuin Pinkie onnistuu kulkemaan itse tuohon kivisellä polulle, kukaan ei ole turvassa. Kun hänet pidätettiin yritettyä näpistää alkosta suuria määriä sisuviinaa ja parkadia vuoden 2012 huhtikuussa, Pinkie on jälleen kerran määrätty katkaisuhoitoon. Eikä hänestä ole kuultu. Saatte pohtia, miksi tällaista voi sattua? Pitäisikö syyttää yleisöä? Johtaako halumme nauttia näiden kolossien nousun ja tuhon arvottamisesta lopulta nimenomaisiin seikkoihin? Ja mikä tärkeintä, miksi media käyttää aikaansa näiden asioiden raportoimiseen? Vastaus on selkeä. Koska tällä hetkellä maailmassa ei ole mitään tärkeämpää kuin julkisten henkilökohtainen yksityiselämä. Pinkie Pie on tuonut hymyjä ja iloa lukemattomien ponien elämään kaikkina näinä vuosina. Ja koska toisten jatkuva piristäminen on loppupeleissä hyvin stressauttavaa ja väsyttävää, hänen pyrkimyksensä paeta omaa pahaa oloaan juhlimiseen ei ole suuri yllätys. Kuitenkin vain yksi asia on varma. On pyrittävä olemaan vähemmän tuomitseva tätä viatonta, kaunista olentoa kohtaan. Mitkä sun taksat on? 10 käteen vedosta, 20 suikkarista ja 25, jos kameramies kattoo vierestä.